ja sinne soitti sujavasti 7 erää. Liikenteeseen sieltä erää sitten kuuma erä, ettei siinä kuuma erä kolmessa vuotta kuuma erästä, että kuitenkin nautetaan tästä 7 erästä ja lähdetään kovaa liikenteeseen, että Julia Koivisto johtaa joukkua. Julia Koivisto on tässä ja tässä kärkilöpettilasteen valossa olen ruudun että tämän ajan 25 aikaisemmin muuta saada tuota lyötä radata. Hyvästä vauhtia sitten mennään tänään, mennään jo tuonne ennätysaikaan. Kulmeet ovat kunnossa alas, ovat kunnossa alas, mutta kunnossa nyt on aika tehdä ennätyksiä kesällä sitä varten. Ja sitten mennään tuonne käännössä katsotaan, että vauhtia lähdetään ykkösalaan ja paikataan kuitenkin Siiri Jämsää. Mikkeli Luomisen jostain 31.22. Kaikista vauhtien aloituskymmenyksen perässä tiedusena on kattoma Suomen Vela Suihkonen 31.36. Ja kolmantena tässä kohtaa Julia Koivisto on Rainoinista 31.67. Ja tiukka taistelu, että sieltä ottaa 7, ottaa tällä hetkellä kärkipaikkaa, samoin kuin Siiri Jämsä, hyvin sieltä ottaa 800, tänne 4 Julia Koivisto on ykköspaa kuitenkin Venla Suihkosella, mutta plus pohjasta 1.10.28, siellä käytyy osuus 38.92. Kakkosena Siiri Jämsä ja kolmantena Julia Koivisto. Sitten tämä hiukan ratkaisee maistelusta. Hiukasta erittäin tasainen rintava meidän tuon rintaan, mutta osuutta katsotaan kohdataan kärkipaikan tuon rintaan sen jälkeen. Kyllä meillä on suunnitelma pitää kärkipaikan tänne 1.5.8.30, kakkosaksen Joopin ja kolmantainen Julia Koivisto. Ja sitten mennään viimeistä ja siitä kyllä mitään katsotaan, minkälaista vauhtia tullaan. Tykitellään sieltä menemään niin sanotusti viimeistä 50 metriä. Ja nyt on toinen kauppas, että tulee se paikkaa kärkipaikan tässä 7. erässä. Aivan tasavasti, että tullaan tuo neljä kautta tällä hetkellä on kova mutta 7. Se on oikein, että vielä Suihkonen, pystyykö Suihkonen pitämään loppuun, että kärkipaikka nyt paistaa kovaa, että 7. erää voitosta. Suihkonen vastaan, että 6 tulee Martta Nykon, tai tämmöinen kahden kantarauta, minne tulee myös kovaa, että Julia Koivisto, kuka alkaa tästä erää, mutta 7. erää 6, että ennen valtaa on tulevan Martta Nykon tuonne uudista, ja Martta Nykon tuonne uudista, 2, 3, 4, 9, 3, Nykon ottaa kärkipaikan.